No niin. MS-500 Iivari. Maailman ensimmäinen ruiskumoottorisaha. Ja meidän mannekiini. Todennäköisesti julkisuudessa ensimmäinen nainen. Ja viimeinen. Joka sahaa 500-sella Iivarilla. Ja kaetaan tuosta pikkunen puu. Ja ei muuta kuin kuulosuojaimet päähän ja myllykäynti. Tulta munit. Käpi vetä. Tämmönen tolo. Mä olikin tämmönen tandensaha. Kaksin aina kaunihimpi. Jaha. Tuonne. Ja sitten Topper. Täskät näin. Tämmöstä tällä Savon muualla. Tehkää turvallisesti työn iloa ja kiitoksia meidän uhrille. Kiitos kapteenille. Se on moro.